kansalaiskeskustelua. Edustaja Kiljunen, Kimmo. Arvoisa puhemies! Hyvin tärkeä periaate on se, että valtioneuvosto on täysin avoin eduskunnalle niissä asioissa, jotka kuuluvat eduskunnan päätöstekovaltaan. Ja tässä EU:n elvytysrahastoa koskevassa kysymyksessä hallitus on toiminut täysin avoimesti suhteessa eduskuntaan. Me olemme saaneet kaikki sen informaation. Toinen tärkeä periaate on se, että kun suuri valiokunta mandatoi hallituksen neuvottelemaan Euroopan unionissa, niin sellaiset asiakohdat, joissa on Suomen neuvottelutavoitteita, sellaiset asiakirjat pidetään vaitiolon piirissä, koska se heikentäisi olennaisesti Suomen neuvottelumahdollisuuksia unionin päätöksenteossa. Ja tämäkin periaate on tässä toteutunut. Ainoa seikka oli se, minkä suuren valiokunnan puheenjohtaja tässä äsken teki, että etäyhteisön vuoksi asiantuntijat eivät saaneet näitä asiakirjoja itsellensä. Ja minä toivoisin, että hallituksen puolella kysymys on näin. Olisi ymmärrystä nyt eduskunnalle siinä suhteessa, että tästä koronasta johtuen meille tapahtui tämän tapainen kömmähdys, että asiantuntijat eivät saaneet näitä asiakirjoja. Me korjasimme sen suuressa valiokunnassa heti välittömästi. Toivottavasti hallituksella on ymmärrystä meitä kohtaan. Pääministeri. Arvoisa puhemies, kyllä se on niin, että